loppuun, jos joku vaikka kuulisi. Minä oli pakko tulla tänne mehtään, kun mistä tuntuu, että heti kun minä menin aikaan, että ihmisiä on. Siis ihan uskomatonta. Mistä tuntuu, minua pelottaa hirveästi, että jos joku näkee, että minä puhun yksin jollekin kameralle. Niin heti kun minä menin uloskin tuolta talosta, niin minusta tuntuu, että heti tulee 100 ihmistä tuohon ikkunan ääreen kahtomatta, kuka se siellä puhuu yksinään. Ja nyt kun minä tulin mehtään, niin heti tuli joku lenkeilijä vasta, niin minä oli pakko laittaa kiinni, että minä näytän ihan tyhmältä. Mut ehkäpä se tästä. Jos joku näkyy tuolla takana, niin huutakaa, koska ui kauhata. Niin moni teistä on toivonut, että me tekisi ehkä tätä vlogivideo. Niin nyt me siis aloitin ja mistä tuntuu, että on hirveän vaikea keksiä, että mistä pitäisi puhua. Joten teidän tehtävä on nyt heittää minulle jotain ideoita, mitä minä voisin ehkä testata tai sitten mistä minä voisin tehdä ja näin. Mut ensiksi minä ajattelin kyllä tehdä jotakin My Day-video, koska sitä on toivottu niin paljon. Niin, mut minä en tiedä oikein, tai My Day on ehkä vähän, en tiedä. Ei se pakosti ole tylsä, mutta katso nyt mitä siitä tulee. Ja mietin se silloin, kun ketään meillä ei kotona. Minusta on tosi jännää tehdä tätä oikeesti, koska minä olen aina halunnut tehdä vlogivideo, mutta sitten minä en ikinä oikein silleen kehannut tai uskaltanut. Mutta nyt silleen, kun on vähän painostusta päällä ja tälleen kuitenkin itse omaa haluaa tehdä, niin tosi kiva alkaa aloittamaan. Ja niin, minä voisin kertoa ehkä itsestäni jotakin. Minä on siis Rami. Ja minä on kohta 17. Ja minä asun Joensuussa. Minä tykkään maalata ja piirtää tällä, mutta minulla ei oikein silleen hirveästi aikaa siihen. Ja minä tykkään höpöttää hirveän paljon kavereiden kanssa ja tällä, mutta en ole ikinä höpöttänyt kuitenkaan kameran kanssa. Ja minä on sosiaalinen ja hauska ja niin, aika silleen niin kuin rohkea tekemään kaikkea, mutta tää on silleen tosi pelottavaa. Ja minä en tiedä. Hirveästi ei kyllä tapahtunut niin kauheasti kaikkea juttuja, että jos meillä oli jotakin ehkä tapahtunut, niin minä saattaisin siitä ehkä pitää blogia, tai siis vlogia. Niin. Tästä videosta tuli ehkä pikkasen lyhyt, koska minä en oikein tiedä mitä minun pitäisi sanoa. Mutta ehkä minä kävelen, en minä uskalla kävellä tänne. Mut niin videota haluatte vielä nähdä lisää, niin sanokaa ihmeessä, koska sit minä teen niitä lisää. Ja ehdotelkaa ihmeessä kaikkea mitä minä voisin kokeilla ja tehdä ja näin ikään. Ja kommentoikaa ja tykätkää ja eipä meillä varmaan muuta ollut tällä päivällä. Minusta on hirveän kiva, vaikka syksy nyt on tullut. No en nyt tiedä, onko se hirveän kiva, koska täällä kuitenkin vaan sattaa koko ajan vettä. Ja niin. No ei täällä hirveän kylmä kyllä oo. Mutta ainakin se on varma, että talvi tulee. Mikä on jo hirveän kiva sitten kuitenkaan. Laittakaa ehdotuksia, mitä minä voisin tehdä ja joo.